Tervetuloa Los Santosin komeimman ja kovimman poliisin mukaan taas pitkästä aikaa. Pieni tauko oli välissä, mutta kanala ei todellakaan ole mihinkään kadonnut, päinvastoin. Eli ollaan taas pitkästä aikaa täällä Los Santosin kaduilla ja mä otin alle meille tämmösen sivarin. Sivari kyttää auto. Tää on kyllä varmaan jokainen jenkeissä tietää, että tää on kyttäauto, kun tämmönen tulee vastaan, mutta ajellaan nyt kuitenkin tämmösellä tänään. Katsotaan, mitä päivä tuo meille tullessaan. Toivottavasti taas jotain oikein viihdyttävää. Ei todellakaan ole pelkoa siitä, että kanala mihinkään katoisi. Täytyy vaan välillä käydä kokeilemaan muitakin pelejä, ettei tylsisty ihan vallan. Kyllä me GTA:ssa pysytään edelleenkin. Poliisisimulaattori on kiva, mutta se on vaan vähän semmonen kävelysimulaattori ainakin alkuun. Katsotaan, mitä sen kanssa tapahtuu. Jaha! No kyllähän me se otetaan. Varastettu rahankuljetusauto. Ei muuta kuin katsomaan. Mitähän me saadaan se pysäytettyä? Pitäisikään meidän pyytää jo saman tien vähän apuvoimia. Muistanko mä vielä Muistan näköjään. Ei aina saa apuvoimista kiinni tää homma sitten. No, mihin ne menee? No täällähän se on. Mihin meinaat mennä? Mihin me? Ei oo paljon pakovaihtoehtoja. Älä kommu hienoo autoo. Huus ulos. Noni. Mikä sille tuli päälle? Kanala ei. Sä oot tonttulakki ja sivari päällä. Okei. Nyt sä näytät oikealta taas. Vittu meni auto hajalle, nyt saatiin ainakin epäilty kiinni. No ei onneksi pahaa lommoa tullu. Mä hoidin ton nopeasti poje. Toinen. No, herkule. Täällähän on nyt autoja varastettu. Kaupungin jokainen rahankuljetusauto, kun täällä on varastettu. Joo, äkkiäkäs me tääkin kiinni saadaan. Ehkä me jäi. No nyt. Taas tätä käy se perinteinen, että mä alan näppäileen, niin johan alko kolareita tulee. Älä. Sehän sai oikein kunnon etumatkan näköjä. No nyt aletaan lähestynyt vihdoista viimein. Mä ajattelin, että se kerätään ajaa kartta kokonaan ympäri ennen kuin mä saan sen kiinni. Ani? Poika. No nyt on kunnolla. Kunnolla backupia. Tää se tekee, eli tää tekee. Tää kiinni se. Ei mulla rynkkykin otetaan se rynkky. Noni, tule pihalle vaan sieltä kato. Hän repii se tollaan just. Mitä alko ampuu sitä. Kuka? Ampuiks sä mua idiootiks? Seuraava osu. Noni. Mikä punainen täplä täällä on? Sinäkö sä oot? Osu. Ei osu. Perkulle kun meni niin kauaksi. Ei tässä tasolla, että mä heti toiseen takaa jo. Ei tässä kauaa kerennyt ihmetteleenkään. Ei sen voinut päästä karkuun vielä. Ei vaan voinut. Oli punainen auto. Ei se voinut poistua, että tuo se menee. Kyllä mä sen löydän. Siellä se menee.
No niin. Nyt sit sitä backupia. No niin. Tuu älä. Pakkoko se on tehdä tästä vaikeeta? Noni, ohoi! Komme! Yritti ihan tosissaan ottaa sen pihalle. Tää meni ihan romurallissa. Noni, siinä on hyvä. Mä tuun sitten blokkaan täältä. Ei. Hattanaa. Läijällä on joku miljoona AO. Läijä vetää meitä ihan satanolla tässä. Takaa jo, se on ainakin autokohtaa jo. Se pitää vetää ihan pilkkana. Tone. Älä kippaa, hyvä. Siitä, ui ja sieltä kylki. Oi. Pakkohan se nuo kiinni saada. Miten se vielä liikkuu? No eikö se nyt jo riitä? Mä menen pakillakin kovempaa kuin sinä ajain. Oi janokka. Pitkee sälli. Ottakaa joku se kiinni. Kiva, punaiset hiukset. Muijalle. Noi! Se saatiin kiinni. Täytyy saada kyllä uusi auto. Pitää mennä sifarikytästä, kun tää on vähän hajalla. Katsotaan tosta sheriffiasemalta, jos siellä olisi tämmönen samanlainen. No ei oo. No, pistetään tää tänne invaparkkiin. Tää on niin inva tää auto nyt tänne. Otetaan tosta. Uusi samanlainen. No hahai. Onhan tässä jo... Oho. Missäs tää ammuskelu? Epäilty on. Aseistautunut ja vaarallinen. Missä tää on? Heitä kun mailin päässä, ei pitäis olla kauan. Otetaan pilli pois, niin se ei kuule meitä. Ainakaan samantien. Mä soitan tää backupia. Svattikin tänne. Uusi svatti. Kuka täällä ampuu ja missä? Tossa makaa yks. No noi backupit tuli kyllä ja hoiteli ne saman tien. No meidän pitäis soittaa ambulanssi niille. Voidaankaan te niitä kuntoon, mä haen autoni sillä välin täältä. Mihin ikinä mä jätin kanssa. Medkittikin ois siinä valmiin. Jaha, nuussikin tulee. Ja mitään pojat, se on hoidettu jo tää homma. Saaks sä sitä hoidettu? Ja sää se. Tulee olemaan vaikeeta, no mä usko. Okei, se on kuollu. Ja tää on kuollu. Noni. No sehän meni paremmin kuin hyvin sitten. Pojat sai ammuttua toisensa. Ainakin jos raporttiin pitää jotain pistää, niin ne ampu toisensa. Poliiseilla ei ollut mitään tekemistä tän asian kanssa. Tää auto meni kyllä ihan saman tien yhdeks mun lemppariautoksi. Tää on ihan pirun mahtava vei. Tää kulkee mukavasti, tällä on hyvä ajaa. Niinku mitään ongelmia. Alkaa olemaan aika pimeä, mutta eiköhän meni tässäkin valossa joku tehtävä vielä kertaan ottaa. Ryöstä. No. No sehän sopii. Ryöstä, minuutti aikaa. Oho, se oli vauhdikas sisääntulo. Otetaan tosta. Mihin menitte? Sä olit jengiläimen, mä näin. Onks täällä toinen jossain? Onks täällä joku?
Oliks tässä ainut ryöstäjä? Otetaan sille ambulanssi. Äkkiä ambulanssi. Otetaan tähän vähän niille työvaloa. Käydään vähän höpöttään tuota. Kaupan omistajan kanssa. Ei mitään. Ne on kuule lähtenyt jo. Että voit ihan rauhassa tulla peseen sen persees. Ei tarvi siellä housuja paskassa. Täällä se on te tollot. Täällä. Näettekö? Tässä on dödmies. Siinä, siinä. Ja sinä tuon meni ohi. Kaksi tolloa taas lähetetty tänne. Mitäs lehtiä tuolla? Joo. Näyttäisi olevan käsityölehtiä. Saanko mä kuskattavaa? Saatit kuolinaja. Selvä, ei selvinnyt sekään. Ei kukaan meidän rikollisista selvinnyt tässä jaksossa. Harvinaista. No, haetaas toi nyt sit siitä. Markkihan oli tehnyt jotain niin kamalaa, että koko peli kaatui joten. Kiitos kun kattelitte. Muistakaa tykätä videosta. Muista tilata, jos haluat nähdä vielä GTA:ta. Muista käydä myös katsoa Maisamarkoaren videoita. Tää oli J-Pela. Se on moro.